Siinäpä se olisi uusi tämmönen pieni hankinta, eli magneettipora. Saksasta tuli Vevorilta, painaa melkein 14 kiloa ja tuon piti olla 1,5 kilowatin moottorilla tuo vehke. Eli morjesta vaan. Tuommoista kampetta pitäisi lähteä nytten kokeilemaan. Mökille tosiaan tilasin vähän päälle 260 on tuommoisen hinta ja siellä videon tiossa on linkki ja alennuskoodi tuohon koneeseen, niin sitä voi hyödyntää. Tosiaan nyt kun alkaa tuo uusi hieno konehalli olla tuossa kohta valmiissa, sinne tulee varmasti kohta tehtyä jonkunlaista työpöytää tuonne reunalle, niin pitää siellä työkaluja olla näin kesäajalle ja pylväskonetta olisin tarvinnut useampana kesänä mökillä. Niin tuossa aprikoin pitkin kevättä, että mikä olisi semmoinen järkevä vehe ja kokeilla nyt, olisiko magneettiporaa siihen hyvä. Kottoa toin tänne tuota rautalevyä 20 milliä, painaa 10-15 kiloa tuo levy, ellei enemmänkin. Siinä on yksi uhri lattarauta. Tuohon pitäisi minun saada porattua 8 reikää tällä 7 millin erittäin tylsällä terällä. Ei lähtenyt enää akkuporakoneella oikein syömään. Niin kokeilla lähteekö tuolla syömään. Saako sillä painetettua tuon tylsän terän läpi. Minä kun en osaa terottaa poran teriä, niin mulla on kaikki tämmöiset hyllysiä teriä. Sitten mulla on tuolla paksua rautapalakkia, niin voi ihan sitä porraa kokeilla, tarttuuko se magneetti tuommoiseen rautaan. Pystyykö sillä porraamaan suoraan sitten tuonne rautaan. Jossakin epämääräisessä asennossa tuossa. Siinä on se nyt taas yksi näistä uusista kuningasajatuksista. Eikä siinä lähdetään kokeilemaan. Korvaako tuo pylväsporan konetta tietyissä tilanteissa. Ei nyt kaikissa tilanteissa tietenkään ole sama asia, mutta tuossa on 1,5 kilowattia, sitten mulla on kotona on se pylväskone, siinäkin on 1,5 kilowattia, niin pitäisi ainakin niinku ruuti riittää, jos ne watit pitää paikkansa, niin en ottanut ihan sitä pienintä, siksi maksoi sen reilu 260. Ei muuta kuin paketti auki ja roikan nokkeen ruvetaan raakasti vaan kokeilemaan. Tuossa niin, tässä on muuten leikkuuneste säiliökin tässä vehkeessä mukana. Eli tuohon saapi jotakin leikkuunestettä ja systeemeitä. Ne kauhukahvat, eli ne vääntökahvat. Näetkö olevan rautaa, ei ole muovia. Ja tämä pitäisi olla nyt sillä, mikä se on, onko se Weldonin kara vai mikä ihme se tosiaan on. Niin mielestäni piti olla. Äläpä puttoa sitä nyt. Ja sitten tässä tuli mukana tämmösiä poran teriä. YKK V6C89011. Minä en tiedä, onko nämä nyt niitä keernaporia vai mitä nämä on, mutta niitä on 11. Ja tuolla on vissiin nyt se sähkömagneetti tuolla. Kuten tuosta ehkä huomaa, niin se äkkiä ottaa tuo kone kiinni jo tänne runkoonsa, kun se on ala-asennossa. Eli sinne ei jäätävään pitkää poranterää mahu. Tuonne pannaan tuo kahva. Tässä on vissiin sitten se leikkuuneste letku ja tuolla on sitten istukka tälle letkulle ilmeisesti. Ei muuta kuin roekka seinään, ei me luveta mitään ohjeita sen kummemmin. Aurinkosähköllä poraillaan. Se on ekologista hommaa sitten. Joo, tuossa lukkeekin, että paas sitten se turvavyö kiinni, jos nostelet tätä jonnekin ylemmäs. Ja tuossa, onko tuossa nyt se? Oho. Tuosta lähtee siis käyntiin. Ja tuo on samalla sitten pääkatkasin tälle koko vehkeelle. Siksi se lähti pyörimään, kun mulla oli on-asento. Ja tuosta menee nyt magneetti päälle. Ja se pitäisi olla niin jeti tuo magneetti, sitä ei vissiin saa ihan repäisemällä ottaa konetta irti. Nyt sitä voi liikuttaa miten vaan ja läpsästää se tuohon kiinni. Se pysyy siinä niinku tauti. Ei varmaan lähde.
1450 wattia on tuossa ja magneetin kiinnipitovoima on 12 500 newtonia, eli varsin jytäkkä magneetti siellä on. Tässäkö ei kierrosnoppeudessa ääntä sitten ollutkaan tässä vehkeessä? Eikä se haittaa, sitä ei ole. Katsotaanpa yhtä tämmöstä reikäsahaa. 16 kertaa 30 on tuossa. No vähän niinku tämmöisiä jyrsinteriä oli tässä mukana. Tarkoituksella otin, koska näiden tilaaminen on sitten vaikeeta. Ja tässä on sitten tuommoinen oma spesiaali-istukka, niin se ei lähde niin pyörimään irti niin kuin tavallisessa istukassa. Ja ne on tosi lyhkäisiä sitten nämä terät. Näillä saa jyrsittyä sitten reikiä. Kyllä nämä pitäisi kuulemma upota rautaa. Joo, tämä on tuohon tämä. Nyt me saadaan tämä kiinni tuohon. Lyön sen tonne kiinni. Oliko tämä nyt se Weldoni? Muittaa googlettaa, että oliko se Weldoni se oikea nimi, mutta muilla pantas tämä tänne kiinni. Missä mulla on se erittäin hyvä tylsä. Kyllä se on aika nafti kuule saada tämä onnistumaan. Hei. Mun pitää tehdä näin. Joo, tuo pitää panna joku juttu tuohon alle keksiä joku juttu. Olisi pitänyt lukea se ohjekirja, mutta en mä vieläkään sitä lukenut. Täällä on säätö. Täällä saadaan vieläkin lisää tilaa tälle, niin nythän se menee, kun pannaan se tuohon asentoon. Pannaan pikkusen ylemmän, pannaan lauta tuohon alle. Ei tähän tarvitse mitään korotepaloja ruveta laittelemaan tuon rautalevyn alla. Se on siinä. Nyt mä voin tuon ottaa tuohon noin. Nyt voidaan panna lukkoon se magneetilla. Nyt se toimii. Suojalasit on päässä. Ei muuta kuin nyt uudestaan kokeilla. Katsotaanko mä vielä kiinni tätä rautaa. Melko helposti meni tylsällä terää. Melko helposti. Nyt rupeaa nuo metallit kerrytymään tuonne magneettiin. Mä vaan sitä mietin tuossa, että mitä sitten tapahtuu, kun se nalakkii tuon terään kiinni tuohon, niin lähteekö se... Tuo vähän lämpös. Lähteekö se miten äkkiä tonne tangentin suuntaan, niin pitäisikö se tuosta vaan... koneen runkoa vasten pitää takapulla. Uppopa hyvin, vaikka on tyllysä terä. Tuo kierrosnoppeus on vähän raju, mutta toki tämä kappale pitäisi varmaan aina olla kiinni jotenkin, että se ei lähde käsistä pyörimällä. Joku ruuvipenkkisysteemi tämmöiseen levyyn olisi varmaan ihan poikaa. Niin sitten se olisi samassa levyssä kiinni, vaikka pultilla se ruuvipenkki, niin se voisi olla ihan hyvä jatkokehitysidea. Tai koko ajan jännittää, että milloin tämä lähtee käsistä, koska täällä ei ole hätäkatkaisia muuta kuin tää. Minä en sitä pelastushihnaa nyt tähän ruppeen virittelemään. Katsotaanpa onnistuuko tuo. Hei, se tarttu kiinni se porasi. Tosiaan se hihna on vissiin näitä tilanteita varten, että se ei sitten läsähä kenttään, mutta sitten kun tuo i-palakkia, niin kokeillaan päästäkö tuosta kappeesta seinämästä tuolla poranterällä läpi. Pikkusen voitaisiin siirtää sitä tuonne
Noin. Tuo magneettireakko on niinku saman tien. Tuossa on yksi tyypillinen sovellus varmaan tuolla magneettiporolla. Jonkun maatalouskoneen kylkeen kiinni ja pitää reikä saada. Sama tylsä 7 millin terää, kokeillaan menneekö se tuonne. Sehän läsähti kuule läpi. Koska tuo 8 milliä valehtelen tässä, niin tämä iipalakin, tämä päällyharjannes. Ihan vaihto väriä tuo poranterä, kun niin tylsä. Hyvin se meni. Ja pysyy kiinnikin, että on kapia vielä tämä palakin kylki, mutta tuossa olisi varmaan yksi hyvä sovellus tuolle koneelle. Vaihdetaan nytten semmonen reikäsaha tai jyrsin. Ja katsotaan miten se rupeaa puremaan. Pannaan vaikka tuohon palakkiin, se oli ihan nätti asemoja, niin saadaan semmonen vähän oikeampi käyttötilanne ehkä aikaa. En ole ikään tämmöstäkään kokeilu. Taas on niinku amatööri pääsee rassaamaan tämmöstä uutta. Ala-asentoonsa pannaan tuo kone. Ja liikerata on mahdollisimman lyhyt. Tolkusti kiinni. Se on siis siinä reunan lähellä ja katsotaan miten tuo jyrssii tuohon reiin. Se on niin ovelan näköinen terä, että vähän epäilyttää menneekö läpi. Kyllä se syöpi, hei. Tämähän upposi niinku veittivoihin tai sama kuin pissii lumihankkeen, niin yhtä suuttiakasti meni kuule läpi. Tähän varmaan pitää sitä leikkuunestettä tälle terälle, aivan varmasti, mutta mulla ei nyt semmoista oo ja vettä en nyt kehannut tähän laittaa. Uppospa todella hyvin. Sä ajetaan vaikka tuohon pikkusen alemmas sitä, noin. Magneetti kiinni. Siinä se olisi nyt reunalla. Pikkusen pitää siirtää tuonne ulommas, kun tuo iipalakin tuo runko tulee siellä vastaan. Siitä vaan. Uusinta yritys. Tämä uppoo paljon nopeammin tähän rautaan, mitä ne sahaan terällä olevat kuppiterät. Tämmönen jyrsin tyyppinen terä. Mikähän tämä terän virallinen nimi on, niin sitä minä en tiedä. Pitää sitäkin vähän googletella. Jos joku tietää, niin kommentoikaa. Näyttää olevan huipputerä. Tuota pitää kyllä leikkuunesteellä jäähyttää. Varmasti muuten menee pilalle. Pannahan remeelit kiinni, niin ei häviä. Ja tosiaan näissä reikäterissä tai näissä heittäkää muuten vinkkejä, mikä tää terän nimi on. Sanotaan näitä nyt vaikka rautahöylän teräksi, niin varmaan tuo on muuten halkasia, 24 milliä. Näyttää vähän siltä. Mutta todella hyvin uppoo niin kuin uutena, mutta ehdottomasti nesteet tonne, että se jäähtyy ja ei palaa nuo terät. Jos jostakin löytää sopivaa nesteitä tuonne, niin ottaa käyttöön tuo säiliö.
ellei sitä spreitä tuo tänne mökille. Se olisi yksi vaihtoehto, se spray. Saapahan porattua. Tätä mä epäilin koko ajan, kun on näin kaponen. Tää on 5 senttiä. Valehella, että se on 5 senttiä. Ja poikittaa oli se poraavilla tuossa, niin hyvin se pysyy kiinni ja meni niinku veihtivoihin tuo uutena tuo terä. Tää on 8 millistä vai onko peräti 10 millistä rauta. Yllättävän hyvin kyllä upposi. Sillä on monia sovelluksia, mihin tuota voi käyttää. Mutta kyllä mä uskon, että tuo menisi täällä mökkiolosuhteessa pylväskoneena, kun tämmöiseen lappuun tosiaan jonkunlaisen ruuvipenkkisysteemi, kun jaksas kuule askarrella, niin ei lähde näppeistä lipettiin tuommoinen rauta, kun se hirttää kiinni, niin sehän siinä pelottaa. Varsinkin nämä terät, kun hirttää kiinni. Siellä ei aina mikään periksi tuolla koneessa. Se on oma käsi, mikä antaa periksi. Ehdottomasti joku ruuvipenkkisysteemi. Tuo rautalevyhän näyttäisi toimivan ihan hyvin tuossa. Selvä homma, se oli siinä. Kyllä se on ihan hyvä omasta mielestä pylväskoneen korvike ja kulkee peräkontissa matkassa. Helppo kuljettaa ja on moottorissakin ruutia. Ainakin tunnostaa ole. Jes, ei siinä mitään. Palataan. Se oli siinä. John moro.